Ei jumala. Oho. Ihme, ettei väsytä tän enempää. Me ollaan ihan samanlaisia. Miesten kaltoin kohtelemia sinkkulääkäreitä, jotka osaa arvostaa hyviä viinejä. No rakastuuko näin nyt vaikka toi joku? Et mä ois uskonut, kun tapasin sut ekaa kertaa, että... En mä tiedä. Jonain päivänä vielä valvotaan yön läpi henkeviä jutelle. Sä nimittäin vaikutit pikkusen tiukkikselta. Ai tiukkikselta? Niitä olit ihan holtiton. Johanna, ai tiukkikselta! Mutta miten ne Suomeen vie sun duunit suhteilla? Hyi saatana. Mä oon onnekas, kun oon saanut tollasen ystävän. Jalmo, katso vaan päälle. Mun lääkkärin virka on virallistettu. Mm-hmm. Mä näen hyvin. Vittu mitä hintti paskaa. Otetaan sille. Hei. Viisitoista minuuttia on mennyt. Täällä toivoo, että se ehti piirsi muuta pelkästä. On teillä kyllä ollut kokkaa. Kaikki tiedät, että meidän koulussa on hälytelatarkia. Ootsä kuullut, että Freddy Jensen on pulassa? Miten kävi? No, Rexit tenttäs pelkästään niistä esseistä. Mitäs se murto? Ei sit tiedä siitä. Sitä hyvittiin vaan jälkenä. Tää kuulemma on vakava rikos. Mitä sä olet iloisin, ettei sä soittanut poliiseja? Se nyt koitti vaan saada teidän puntit tuttisemaan. Mutta tässä on homma, että selvästi tänä vähällä. Eikö kukaan asiakas tullut puhuttelemaan teitä niistä rahoista? No ei, ne on varmaan kuullut vielä meidän kiinni jäämisestä. Eikö kyllä sanoa, että se keksii niillekin puraan? En kaksin piileski. Ei mitenkään tahalle ei jäty kiinni. Turvat selittää. Tulee tytöllopas teille vähän asiaa. Ensi välttämällä. Ei voi. Voidaanko ne hakata noin vai? Miten sanoa sulle vielä yksi? Niin, mutta nimittäin löi Heidi. Mä satun paikalle kesken niitä riidaa. Heidi oli maassa sille, että se oli naamalla perässä. No ei lyönyt vittu. Onko se tyhmä saanut? Nyt Gigantissa Borm-tuotteita esittelyssä koko joulukuun ajan. Suuremmoinen valikoima trendikkäitä vittu, tuotteita paskaa. Osta mitä tahansa tuotteita 60 ja saat 3 pressosäilytystuottia veloituksetta. Katso gigantti.fi kautta podum. Tuli sinne joku oikein huippukohtaus. Sergei! Vittu, ootko sä tyhmä? Mä en tiedä varmaan, että syyttäjille. Toi on ihan kauheat, jos sä oot tuossa alkaa tuollaisen asian sen maailman. Haista vittu. Tyhmä. No, mä en tää auttaa sitä. No niin, meikä on valmis. Oi saatana. Oi se. Kyllä meitä on onni puhuttaa. Vittu mua onksu. Mitä niitä on nimellä ei tiedä? Sut! Meidän asioiden hoitamista. Oi saatana. Tämä sarja ei osaisi mennä pieleen. Tää on niin paskaa. Ei ne pysty.
Huora-ohjelma. Moi. Moi. Sä varmaan haluat ne rahat takas siitä esitellä. Se on sellainen juttu, että... Mitä nyt? Mä en ihan heti pysty maksamaan. Mä saan kyllä mun siskon. Ottakaa iististi. Eikä mä niin kauhean oo. Mulla on ihan sama, että jätti kiinni. Mitä susta tapahtunut? Mä ja tyttöt ollaan tämän vuoden Itämeritaalan suunnittelutiimi. Mä olikin teidät ehdolle illan kuningattareksi kuninkaaksi. Täh? Te olette ihan söpöjä nyt, kun olette taas yhdessä. Teillä on hyvät mahikset tulla kruunatuksi vuoden ahdissa, että teillä on... Varmaan! Oksennus lentää. No voisitko nyt jutella? Me jutellaan sitten. Eikö Sara huono ohjelma? Sara. Sara. Jokin vähän huono ohjelma. Repinyt ne kaikki pelit. Tarkoitatko sinut Joonatania? Se kävi täällä eilen riehumassa, väitti mä olis kun naisten hakkaan.